Petreskulta hyvä pallo sinne linjan taakse. Emenikelle. Emenikke ottaa vasemman jalan jälleen. Lähtee pommittamaan ja hieno kuti siinä. Ohittaa Moisanderin. Loistava suoritus. Yksilösuoritus Emenikeltä. Petreskulta loistava pallo. Hyvä pallo sinne linjan taakse. Emenikke tekee sen, minkä niin monta kertaa aikaisemminkin, eli leikkaa sisään. Ja ei se pallo siinä taida mitään kimmokkeita ottaa. Vahva painava veto ohi Moisanderin. Sese jää tuossa tilanteessa kakkoseksi. Koittaa kyttäillä ja peittää laukausta, mutta niin vain. Pallo Rantasella laidalla. Tämän kauden saldo Aallolla on siis 3 maalia. Ja nyt tulee Elias Ahde. Ahde pelaa keskelle ja siinä on paikka, josta myöskin Emenike laukoo tämän pelin avausmaalin. Laukoo kotijoukkueen Hakalle 1-0. Johto-osuman Emenike syöttäjä on Elias Ahde. Ja tärkeä avausmaali kotijoukkueelle. Rantanen syöttää ensin ja sitten hyvin Popovits korjaa. Lähdesmäki liikuttaa siitä Ahteelle. Dudu on maalin edustalla, mutta taustalta löytyy Emenike Batsu. Ja hän laukoo pallon oikealla jalalla sisään. Pyhäranta on voimaton kohti Dudua. Pallo tulee nyt Jamesille. Jamesilta Mattilalle. Mattila jatkaa päällä Rantaselle. Rantanen maali edustalla, Dudu ja Emenike. Sieltä Rantasen keskitys, Latosaari. Siitä Emenike on paikka! Ja mikä maali! Emenike ja etukulma heiluu. Haka tasoittaa 2-2. Jälleen loppuminuuteilla se pystyy nousemaan KTPtä vastaan. Tässä nähdään tilanne, sieltä keskitys. Vähän taitaa Laitiseen osua matkalla. Honkaniemi yrittää pukata pois, mutta Emenike on vapaana ja oikealla jalalla etukulmasta sisään. Viides vetäjä, Emenike. Mies, jolla tänään tontteja oli. Hänen täytyy pistää pallo maaliin tai muuten valkeakoskelaisten kaptaivalon ohi. Emenike pistää varmasti. Ja sen jälkeen tyylikäs käsillä seisonta tuuletus päälle. Oulussa Suomen mestaruudenkin yhdessä vuonna 80. Kekeillä niitä tosiaan on Hopsissa 2. Ja sieltä kiskaisee muuten Emenike maalin kaukaa. Uskomaton nosto. Pennanen on vahasti ulkona ja loistava putoava lehti kyllä Emenikeltä. Onpa hieno ratkaisu. Lähes puolesta kentästä. Tässä vielä uusinta siitä. Pallo haltuu ja katse ylös. Siellä on Pennanen noussut maaliltaan vastaan ja upea veto kyllä. Alakulma. Popovic yrittää pelata taas Emenikelle. Kyöstilä taas menossa laidalla. Pääseekin Ovattaran takaa ja hyvän näköinen pallo sinne ja Pennanen vaivoin torjuu sen ja sieltä tulee Emenike, vasuri puhuu ja maltilla pitää sen maata pitkin ja se ohittaa 3 Hopsin pelaajaa ja painuu verkkoon. 2-3 siirtyy Haka johtoon, kun ottelu on pelattu 57 minuuttia.
voitaisiin tähän väliin vähän tsekkailla kans tuota, kun kuuluttaa, niin kaivan iPhone taskusta, niin tilanteita muista paikakunnilta, kukaan ei varmaan siitä pahastu. Katsotaan tämä tilanne ensin, kun Haka tulee varmasti. Emme niinkään! Näyttää jälleen, miksi hän on Suomessa tehnyt hienon uran. Viimeistelee tarkasti ja sille ei KPV voi mitään, vajamiehinen KPV. On nyt kovassa paikassa, sieltä syöttö. Etukulman vähän ehkä myllymään. Olisiko voinut torjulan eri tavalla, en tiedä. Onko se... Se tuli aika.